Hei. Ihan näin aluksi niin haluan vähän esitellä tätä Kiev-kameraa, jolla lähdetään kuvaamaan. Eli kamera on tämän näköinen Kiev 60 TTL. Kamera on, tai tämä minun kamera on valmistettu vuonna 1992, eli heti silloin Neuvostoliiton kaatumisen jälkeen. Niinpä sitten onkin niin, että tässä minun kamerassani ei ole valmistusmaata merkitty ollenkaan. Eli valmistusmaahan on Ukraina ja tunnettu Arsenal-tehdas, joka teki kaikki Neuvostoliiton keskikoon filmikamerat. Nykyisin tätä tehdasta ei ole enää olemassakaan. Minä ostin tämän kameran joku aika sitten. 2016 vuonna. Ja vaikka kamera on valmistettu vuonna 1992, niin tämä kamera on täysin käyttämätön ja uusi, kun minä tämän ostin. Eli tämä on seisonut jossakin varastossa, ties missä. Kiev 60 kamerahan on järjestelmäkamera, eli puhutaan keskikoon kamerasta, niin tarkoittaa sitä, että filmi on sellaista 6 senttiä leveää filmiä. Järjestelmäkamerana, eli tässä on vaihdettavat objektiivit ja vaihdettavat etsimet. Tämä Kiev-kamera käyttää objektiivin kiinnityksessä Pentagon 6-järjestelmää, joka on tunnettu Pentagon-kameroista. Ja sitten sitä on käytetty myös joissakin muissa kameroissa. Objektiivin kiinnitys tapahtuu sillä tavalla, että täällä on tämmöinen kiristysrengas, joka kierretään auki ja objektiivi irtoaa. Täällä on tällainen ohjaintappi, jolla sitten objektiivi saadaan kohdalleen tuonne runkoon ja sitten tällä kiristysrenkaalla se kiristetään tuohon runkoon kiinni. Prisma-etsimessä on valotusmittari, joka on ihan kohtuullisesti toimiva. Minä tätä testasin ja kyllä se toimiva mittari on. Se mittaa valon objektiivin läpi tähän mittarille ja kyllä se toimii, mutta ei tietenkään ole sillä tavalla, ei korvaa käsimittaria. Itse mittaan aina käsimittarilla valot ja se on tietysti tottumiskysymys, mutta minä tykkään käsimittarista enemmän. Prisma-etsinhän on vaihdettava, eli Kiev-kamerassa on tällainen lukitus, joka estää tämän irtoamisen. Ja tämä lukitus avataan täältä, niin sen jälkeen tämä prisma-etsin on sitten tästä nostettavissa pois ja vaihdettavissa sitten kuiluetsimeen. Kuiluetsin on sitten tällainen, kuten nimikin sanoo, niin kuilu. Eli kuvaa katsotaan tältä kuilun läpi tuonne tähyslasille. Ja sitten täällä on tällainen luuppi. Ja tämän luupin läpi sitten voi tarkentaa, eli tämä suurentaa tuota kuvaa sitten sillä tavalla, että se on helpompi tarkentaa tuolla tähyslasilla. Tähyslasilla on tämmöinen leikkokuva prisma-systeemi, eli sen avulla se kuvan saa sitten tarkennettua. Tässä kamerassa erikoista on myös se, että, tai tässä kuiluetsimessä on se, että tässä on tällainen monitoimisysteemi. Ja tässä kuilussa on peili sisäänrakennettuna sillä tavalla, että kun tuon läpän kääntää tuonne, niin peili asettuu sellaiseen asentoon, että tämän pienen luupin kautta voi tarkentaa tähyslasille. Ja sitten kuvaa voi sommitella joko tästä aukon kautta tai tuosta prisman kautta suoraan. Tämä on systeemi, jota minä en ole missään muissa
kuiluetsimissä nähnyt, mutta varmaan niitä jossakin on olemassa. Sitten kuilu voidaan panna kiinni ja kamera on kuljetuskunnossa. Kurkistetaan sitten vielä vähän tänne kameran sisälle. Eli avataan kansi, niin täältä löytyy nämä sisukset, eli täällä on 6x6 kokoinen kuva-aukko ja verhosuljin. Filmi pujotetaan sillä tavalla, että täysirulla laitetaan tänne ja tyhjään rullaan laitetaan filmin pää, joka sitten täyttyy tietenkin kuvatessa, kun kameraa tästä viritetään, niin kamerahan virittyy näin. Ja sitä mukaan kun kuvataan, niin filmi tietenkin siirtyy kuva kerrallaan tuonne eteenpäin. Laitetaan kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Mitäs muuta tästä vielä voisi kertoa? Lähdetään kuvaamaan ja katsotaan mitä tapahtuu.